olla ja olisiko ollut kanoja. Pitääkö olla semmoinen himoretkeilijä, että voi lähteä vai pärjääkö vaikka ei olisikaan niin kuin silleen. Teltta pitää aina olla kainalossa, niin telttaa sitten. Sitä kaupunkimeno on sitä kaupunkia, mutta sulla ei mene kuin hetki, niin sä pääset niin kuin luontoon, luonnonrauhaan, metsään. Tervetuloa Lainahallarissa podcastin kesäspessustudioon. Täällä jälleen Anni ja Maria teidän kanssa. Ja mun tämän kerran haalarimerkki on tämmönen ihanaa Novaskotian noutaja haalarimerkki. Ja tää tulee siitä, että mun parhaalla ystävällä on tosiaan 2 dollaria. Ja hän on sitten myös tämän merkin minulle antanut. Ja luonnossa liikkuminen hän on parasta ystävän ja karvaturrien kera. Ja tänään tosiaan käydään Kuopion parhaita kesätärppiluontokohteita. Eli viimeksi meillä oli kaupunkikohteet työn alla, niin nyt sitten pureudutaan vähän siihen, että minne metsään mentäisiin. No viimeksi mä kysyin sulta, että minne sä veisit mut siellä kaupungissa, ja se oli satama. Niin entäs jos me nyt lähdettäisiin sitten, otetaan mun Lilli mukaan, koira, ja sä lähtisit meidän kanssa metsään, luontoon. Minne me lähdettäisiin? Jos nyt ajatellaan, että haluttaisiin mennä sinne niin kuin pikkusen pitemmälle retkelle, et ei nyt ihan silleen niin kuin semmoista parin kilsan kaupunkilenkkiä, niin sitten ehkä otettaisiin auto ja suunnattaisiin pikkusen Kuopiosta pohjoiseen ja sitten itään. Ja mentäisiin tuonne Vehmersalmen puolelle. Siellä on semmoinen kuin Niittylahti. Se on semmoinen noin 10 kilsan lenkki, jonka loppupuolella on ihan huikeet maisemat, josta näkee siis selän yli niin kuin Kuopion kaupunkiin päin. Eli se on niin kuin yhden selän toisella puolella kaupungista nähden, niin sieltä voi sitten bongailla muun muassa Puijontornia, jos on silmällä sitten kunnossa. Et voin sanoa, että meikäläinen ei sitä kyllä sieltä nähnyt, mutta näin olen kuullut, että siellä jos on selkeä sää ja sitten hyvä näkö, niin voi myös Puijontorniin sitten bongailla sieltä vastarannalta. Ja se on tosi kiva semmoinen vaihteleva maastoinen alue ja tosi Kuopiolle tyypillinen, että on järvimaisemaa ja kivaa tämmöistä niinku puustoaluetta ja hyvin niin kuin luonnontilasta. Ja sitten sieltä puolesta välistä löytyy kota, missä voitaisiin paistaa vähän evästä ja sumpit. Joo, siis kyllä, mikä sen on retki ilman eväitä. Ja sinne ehkä, mikähän sen parikymmentä minuuttia ehkä ajelisi siitä Kuopion keskustasta, ei ole kaukana. Sinne veisin. Tämä olikin ihan uustuttavuus mulle. Mä en ole silleen Kuopiossa itsessään ihan hirveästi just retkeily, että just se, Tykkäätkö retkeilystä ylipäätään? No joo, siis Joensuussa on paljon paikkoja, mutta palataan niihin parin podcastin jälkeen, mutta siis kyllä. Ja siis no, Juankoski, se nykyinen Kuopio, niin sielläkin hän on esimerkiksi Pisan torni, mistä kans näkyy jo Puijon torni, jos on selkeä sää ja hyvä näkö. Mutta mulle ehkä tutumpi sitten on kans Tahko, mikä kuuluu Kuopioon, että siellähän on monenlaisia reittejä ja jos tykkää maastopyöräilystä, niin siellähän ihmiset tulee niitä rinteitä vastaan aina pyörillä ylös tai alaspäin, mikä mun mielestä on ihan kauhean hurjaa, kun itse kiipeä niitä, sielläkin on tosi pitkät portaat, niitä. Mutta et siellä on sitten kans monen moista, mitä voi retkeillä sitten. Mun mielestä ehkä maastopyöräilykin on sitten retkeilyä. En tiedä, onko siinä eväät mukana, mutta jos mä maastopyöräilisin, niin mulla olisi eväät mukana. Meidän retkillä on eväät. Kyllä, meidän retkillä on eväät. Mutta mites Kuopiosta? Löytyykö sieltä itse niin kuin silleen, vaikka mihin voisi mennä pyörällä sitten vaikka? Siis ehdottomasti Kuopiossa parasta on se, että jos haluaa lähteä retkelle, niin ei tarvitse niin kuin varsinaisesti lähteä yhtään minnekään. Että kaikkein lähin retkeilyreitti, mikä mulla on, lähtee siis mun ikkunan alta. Että mä voin mennä mun niin kuin olohuoneen ikkunan alta metsään ja jatkaa suoraan sitä metsää pitkin Puijolle. Ja Puijolla on kanssa tosi kivoja reittejä todella paljon. Eli Puijolla löytyy luontopolkuja. Semmoisia niin kuin pienempiä polkuja, missä on opastekylttejä ja kerrottu siitä niin kuin Puijon alueen luonnosta tosi kattavasti. Niitä on useampia. Ne kannattaa ehdottomasti kiertää ja ne infokyltit on aivan ihania. Ja sieltä löytyy semmoisia, missä on niin kuin enemmän semmoista vanhaa metsää ja sitä niin kuin luonnonsuojelualuetta. Ja sitten siellä on myös tämmöistä niin kuin kansallismaisematyyppistä. Eli siellä on vanha tämmöinen niin kuin
pihapiiri myös, missä on sitten ihania kotieläimiä ja muita. Niitä voi käydä siellä murjenstamassa sitten matkalla. Eli Konttila on sen paikan nimi. Ja sinne pääsee myös autolla, jos on pienempiä kavereita mukana sitten, niin jaksaa sitten pienetkin mennä ihailemaan eläimiä. Eli sinne pääsee myös niin kuin vähän lähemmäs sitten autolla. Ja sitten jos niin kuin pitemmälle haluaa, niin niitäkin reittejä löytyy, eli siellä on siis niinku kilometritolkulla kyllä sitä kierrettävää, että ei lopu kesken. Maastopyöräilyreittejä, leveämpää semmoista niinku purkkarityylistä lenkkiä löytyy, siellä on ne portaat, mitä voi. Ja ihan siis niinku ei tarvi mennä pitkälle, kun on aivan umpimetsässä. Siis kuitenkin olet keskellä Kuopiota. Siis mun mielestä toi just on sekä Joensuun että Kuopion vahvuus, että on sitä kaupunkimenoa, on sitä kaupunkia, mutta sulla ei mene kuin hetki, niin sä pääset niin kuin luontoon, luonnonrauhaan, metsään. Mitä eläimiä siellä on? Onko siellä niin kuin hevosia, lehmiä, mitä siellä on, possuja? No viimeksi kun mä oon käynyt, niin oli ainakin siis Suomen hevonen ja sit oli semmoinen ihana lammaslauma ja olisiko ollut kanoja. Et saattaa voi olla, että hän vaihtelee ja kesällä saattaa olla enemmän. Sitten niin kuin, että mä olin tosiaan tuolla syksyllä on viimeksi siellä käynyt, niin silloin ei ollut vielä ihan älyttömästi, mutta siis todella kiva paikka. Ja muutenkin siellä Pujon päällä on sitten Pujomaja, niin sieltä voi sitten käydä vetämässä huikopalaa, jos ne eväät nyt jäi kotiin. Koetko, että esimerkiksi niin kuin tämä Pujon, mistä äsken sanoit, niin pitääkö olla semmoinen himoretkeilijä, että voi lähteä vai pärjääkö, vaikka ei olisikaan niin kuin silleen tykkää luonnosta ja tälleen, vai pitääkö olla niinku semmoinen viimeisen päälle rinkat selässä? Ja siis Pujolla pärjää ihan hyvin sillä, että on niinku lenkkarit. Et tietysti jos Suomen kesässä sataa, niin sitten ehkä harkitsisi jotain muita kenkiä, mutta siis ihan lenkkareilla pärjää ja sinne voi fillarin tai auton hurauttaa sinne Pujon tornin juureen ja sieltä lähtee. Sanoitko, että joku pyörällä ajaisi sen ylämäen sen sinne Pujolle? Olen kuullut huhua, että nämä maastopyöräilijät tekevät sitä ihan huvin vuoksi, että itseltä ei kyllä johdy tarpeeksi jerkkua pohkeesta, että se onnistuisi, mutta joo, kyllä, väitän. Mutta sinne voipi sitten hurautella haluamallaan tavalla. Siis pakko oli tähän väliin sanoa, koska musta se tuntuu autollakin ihan sika jyrkältä. Mulla oli aikanaan, kun mä muutin opiskelemaan, niin semmoinen vähän vanhemman puolinen auto. Ekan kerran, kun ajoin sitä mäkeä, niin mä olin ihan varma, että ei, tää ei vaan nouse tätä mäkeä. Tää auto ei vaan tule menemään tänne päälle. Mut siis kaasua vaan ykköstä silmää ja kaasua, niin kyllä se siitä sit nousee. Ja ehkä toinen semmoinen niin kun, retkeilykohde, Kuopio on niin kuin ihan hollilla, mikä ei vaadi mitään niin kuin superretkeilyskilsejä ja löytyy tosi hollilta. On siis Neulamäen ja Kolmisopin alue. Eli sieltä löytyy myös tosi kivoja retkeilypolkoja. Se on ehkä vähän yllättävä, koska se ei ehkä tule niin kuin ensimmäisenä mieleen edes niin kuin kuopiolaisilla. Mutta siellä on tosi kiva semmoinen niin kuin pieni lampi ja siinä on laavuja. Ja tosiaan auton voi sitten jättää esimerkiksi Kolmisopille. Ja siitä sitten lähtee opastettuja reittejä kiertelemään. Tai sitten Neulamäestä pääsee myös. Ja Neulamäellä on siellä semmoista luonnonsuojelualuetta ja kivoja polkuja sieltä tosi paljon. Ja siellä tosiaan se parkkialue, mikä on suoraan siinä niin kuin, tämän retkeilykohteen kohdalla, on aika pieni. Että kannattaa ehkä se auto jättää sitten mieluummin pikkusen kauemmas vaikka sinne Kolmisopille tai jonnekin Neulamäen suunnille, niin sitten pääsee vähän helpommalla sinne reitille. Että nyt on ollut noin retkeilypaikkojen parkkipaikat aina välillä vähän tukossa, kun kaikki on halunneet metsään. Mutta että se kans vinkkinä sinne kannattaa mennä myös tutustumaan. Ja siis mä muistan, mulla oli joskus ala-asteella Maaningalta opettaja. Hmm? Ja Maaninkahan on nykyistä Kuopio kanssa, ihan niin kuin Juankoskikin. Niin sieltähän löytyy, mikä tämä on, Korkeakoski. Korkeakoski, joo. Ja se on mun mielestä ihan mahtava. Tai siis silleen niin kuin jotenkin, tai en mä tiedä, jotenkin tuntuu ehkä lapsena, ehkä vieläkin jotenkin yllättävältä, että niin kuin näin läheltä löytyykin tämmöinen mahtava luontokohde. Ja varsinkin mä oon kuullut, että niin kuin alkukesästä keväisin siellä kannattaa käydä, että koska se niin kuin kuohuu, sillä on paljon vettä. Ootko ikinä, Maria, itse käynyt? Mun on siis pitänyt käydä tosi kauan, mutta en oo käynyt. Ja oon kuullut kanssa, että se on ihan upea ja etenkin tosiaan sulamisvesien aikaan, mutta myös muuten. Ja sieltä löytyy myös semmoinen, olisiko se 5 kilsaa se lenkki, mikä siellä löytyy. Ja siellä on myös ihan niinku opasteet ja rappuset ja muut, että ei tarvii sitäkään taas säikähtää.
Mutta tota, sit jos miettii Kuopion niin kun hollilta semmosia sanotaan pitempiä retkikohteita, että jos haluaa niin kun oikeasti vaikka yön yli retkelle, niin suoraan Kuopiossa ei taida kansallispuistoja olla, että siellä on niin kun enemmän näitä tämmöisiä niin kun lähiluontokohteita. Mutta mainittakoon, että Kolille ei ole pitkä matka, mennään ehkä siihen enemmän tuossa Joensuun kohdalla. Mutta tota, sitten jos lähdetään tuonne Jyväskylän suuntaan, niin siellä on sitten semmoinen kansallispuisto kuin Etelä-Konnevesi. Ja se on etenkin, jos tykkää melomisesta, tykkää kanooteista, niin ihan huikea paikka siihen. Oho. Ja tota, sitä voin suositella lämpimästi. Sieltä löytyy sitten kans taitotason mukaan reittejä ja majoja ja tupia, missä voi sitten myös yöpyä, tai toki teltta pitää aina olla kainalossa, niin telttaan sitten myöskin. Tai itse on kyllä tämmöisistä niin kuin, riippukeinuteltoista nyt innostunut, niin ne on kanssa aika kivoja. Niin semmoinen kainalo on, ja sitten sinne se on ehdottomasti ainakin omalla listalla tälle kesää, että se pitää mennä kattelemaan, ja siellä tosiaan myös vesistö tosi vahvasti läsnä ja jylhiä kalliomaisemia ja tällaista, eli sitä suosittelen myös. Kuulostaa ihan mahtavalta. Saat mutkin innostumaan. Kyllä. Ja tota, joo, ja sitten mä ehkä voisin sanoa silleen, niin kun, että just niin kun, musta sekin on siistiä, että esimerkiksi kun käy Tahkolla, niin sieltä näkee Pisan. Mm. Kun käy Pisalla, sieltä näkee Tahkon. Pisalta näkee myös Puijontorni. Tai silleen, että sä näet niistä eri retkeilypaikoista niitä. Ja toisaalta, jos sä sitten oot ihan himoretkeilijä, niin voithan sä esim. Tonne, ajetaan poispäin Kuopiosta, esim. Tahko. Mm. Ja siellä lähellä just Pisaa ja tälleen. Niin kuin tämmöisiä pienempiä sit käydä niin kuin useamman monena päivänä. Et niin kuin. Ja pitää mainita se, että Tahkolla on myös tämmöinen maisemahissi. Että jos haluaa sitten myös nauttia vain kyydistä, niin sekin löytyy. Ja tota, joo, jos olette kesällä tulossa Kuopioon, haluatte retkeilemään, laittakaa Marialle viestiä, että mikä kannattaisi. Haluaisin ehkä, en ole niin ekstra retkeilijä, että haluaisin jotain semmoista enemmän kaupunginläheistä, niin Maria antaa teille parhaat vinkit. Ja annanpa heti sellaisen vinkin kuin kuopiotahko.fi. Eli sieltä löytyy kaikki Kuopion alueen retkikohteet todella kattavasti koottuna. Siellä on myös muuta, siellä on kulttuuria ja käyntikohteita ja ruokaa, mutta tuolla on tuo retkeilyosio, niin siitä kun napsuttelee, niin tähän aukeaa ihan huikea lista. Upeita, upeita Kuopion matkakohteita siellä, kun scrollailee alas. Eli siellä on nyt näitä Pisan luonnonsuojelualuetta, mitä on mainittu. Tahko, kanjonin kierros, Katiskaniemen luontopolku. Eli täältä voi sitten katsoa, että mikä niistä olisi se oman tason mukainen. Kyllä, ja löytyy kaikki myös mökit, leirintäalueet, kulttuurikäyntikohteet, kaikki muu retkeilyn lisäksi, mitä ei ehkä viime podcastissa sitten mainittu, tältä sivulta löytyy, ja ranta- ja kesäterassit, nähtävyydet, ihan kaikki. Ja toki sitten, jos ei löydy jotain, mitä sä haluaisit, niin Marjalle viestiä. Sitten vaan DM-t laulamaan, niin kyllä me löydetään sulle retkikohde ihan varmasti. Ja se on kyllä yksi mun lempparipuolia Kuopiossa, että metsään on lyhyt matka. Ja jos sä oot nyt kuopiolainen tai sä oot käynyt Kuopiossa jossain retkikohteessa ja me unohdetaan mainita se tässä, niin laita meille viestiä, niin me osataan jakaa se myös kaikille muille kuulijoille ja meidän seuraajille. Joo, laitetaan taas storin puolelle sitten kaikki parhaat palat näistä retkikohteista, ja mullakin joistakin löytyy kuvamateriaalia itseltä, ja jos sulla on ihan huikea kuva jostain, niin laita meille, niin pistetään jakoon. Kesäspessuilemisiin! Moi moi!